Hei tää ei oo kivaa tää leikki enää. Kattoo jos jaksaa. Asse tunne. Käänny. Mennään, pääsemme backiin. Oh fuck. Mennään tänne, mennään pakoon. Oi sulku! Sillä, että sä kuolet. Ehkä. Takas. Joo, mä tiedän. Se on tälleen, että... Oh fuck. Se varmaan muuten niinku senssaa toi ja tulee tai jotain. Joo, niin! Ei oikeesti, hui. Okei. Niinku, Valtteri lähti. Ei su! Niinku ei huijannut. Se ei ollu hyvä just. Ei oo tulos. Ei oo tulos. Siinä se... Mitä vittu se jammaa? Kosi. Ah, sä Show me the kummaa ass, se show me the ass. Hemo. Ei no. Nähtä, kato se muussa. Demoni. Lass messissä. Ok. Ai se on, mä kuulin kun se kipitti hemo pahasti. Mä vielä kerran. Kolta. En? Oh. Missä? Mä tiedän. Satas. New creature. Mitä on koin hän? En mä tiedä, new creature. Siinä on vitsi palasti. Oh my. Äijä. Mä tulin tosta ovesta sisään ja se vaan spavnasi 15. Avaa se nyt vittu joo. Avaa oikeesti avaa! Äijä. Holy shit. Joo, siinä oli pieni koira. Mä kuulin sen vittu. Se meidän 2 metriä meidän korvan vieressä. Tää yks tää junaa tää shipi. Ei saa haittaa. Valtteri. Yksi vielä. Juokse. Äijä, what? Yksi vielä. Mennä. Hei! Heräty, saatana. Anna paina heti. Herätyskomiteassa! Mennään mukaan, mennään auttaa Valtteri. Auttaa miten me kuollaan. Oma syy. Ottais sun tiiketle jossain venä. Joo, jos te päästä vittuun, niin lähtekää. Siellä on kaksi coil... Siellä on 2 coil headia ja toi... Tätä molemmat blokkis. Ai vittu! No hengi! Holy shit! That was fucking cold. Kun äijät oli rankka. Ai niin jo, Fire Extend. Äijä, ei me kyllä mitata Reactivity detected. Hyvä tehdä. Ei, se menee alas. Se kattelee mua. Se on tuo maski, varukaa! Se on maski! Se tulee backista. Lassa, mitä tää tapahtuu? Nyt niitä on 2. Ne tulee! Ei. Ylös. Ovi! Oh my days. Niin joo, ne koitti syödä meitä! Oh my days. Hei mä voi... Mitä sä tapahtumassa? Mä hukuin? Mitä vittua ja mä luulen, että et pysty huida? Onks täällä?
Niko teleportannut. Misklik. Niko, sä oot seinän takan, Niko, mitä? Oma Oli vitu paha. Ai täällä ei oo enää poweri by the way, kun se teki se uudelleen. Jostain tosta. Kaukalla mä nyt teleporttadin. Mun ei oikein pitänyt kuulla. Kuoks sä? Holy shit. Mikä siinä oli? Mä tiiä! Mikä siinä oli? En mä tiedä, musta juoksu nyt päin. Mä huomasin vittu. Kipiti kopini. Mä otan sun Tuu tänne seurumaan ääntä. Täällä, pane se ove. Mikä siltä? Sieltä kuulostaa, että tää niinku ryömii tuolla kattolaatoilla tai... What the fuck? Hei Joel, haluatko mennä ekaan? Joo, se on kiltti, Joel. Vamos a la playa a bailar. Vamos. Hei, miksei piikkaa? Minä teleportteri, se kuulostaa hyvältä tilalta nyt. Onks joku, hei! Niko! Lasse huuda! Tule tänne homopippelikakkeli, ja katso se toimi. Älä nyt vittu oikeesti! Ehkä mennä. Tuu tänne, vasta täällä on vitusti! Mitä siellä on? Missä? Oi ei. Ei jumalauta, Joel mä näen sut tuolla vittu ei jumalauta. Vasta oli nappi. No. Älä käänny ympäri. Hei kato taaksas. Se teleporttas just. No, se näki mut. Katsoks tänne, kato. Oh my days. Heppä! Oli saatana! Mene! Ei mä kuolen! Ei! Älä! Tule nyt vittu! Missä oli X? Täällä portaat! Valtteri! Missä? Oh my... Älä ei. Nyt se ovi auki! Sä et edes tiedä, No niin, ota sen jo. Joo. Se lähti. Se lentää. Vittu nää linttaa täällä. Oh shit! Saa heissee vittu kuolla. Jumalauta. Näin se kuoli. Se... Se ei tainnut kuolla, mut ei se haittaa, se on siinä jos se... Joo. Vittu mitä? Mitä se tekee ja mä pyörin. Pipe!
Oho. Okei, jos mä tuun heti takas, niin mä oon kuollut, okei? Noniin. Okay. Vähän verisureetta Lasse kuoli. Lasse, mihin vittu se sieltä menee? Mä näin sen maskin tuolta jostain perseestä. Ei saatana, se toimi! Ei, funny place. Oliko se Skinwalker vai sinä, Valtteri? On sinä! Tiedätkö mitä mä näin, vittu? Mä näytän. Okei, tässä. Mä luulin, että se oli Skinwalker, veti toulasta vittu vauhtiin siinä.